Mini. Tää on siis Minecraft toi. Mä en oo vieläkään mä en muista tää niinku servun nimeä, mutta tää on siis Survival. Mä oon siis pelannut tätä ihan kivan määrän. Tää on hyvä peli. Mä oon kuollut jo kerran, mutta oon saanut vielä paremmat kamat sen jälkeen. Ja siis, jos te ette oo pelannut tätä peliä, niin täällä on niinku ohjeet. Sä voit kirjoittaa kautta viiva spawn. Sit sä teleporttaat spawnille. Sitten täällä on tällaisia juttuja, kuten täällä on miljonääri. Ja täällä on, sä voit myydä tällaisia juttuja. Sitten tuolla sivukulmassa näkyy sun arvat. Sitten sun rahatilanne. Sä voit äänestää niin kuin välillä tässä servussa. Jos sä äänestät tässä servus, niin silloin sä saat ton arvan, josta sä voit saada tää niin kuin pelirahaa. Ja sitten täällä on kuten, jos sä myyt vaikka junglelogia, sä saat siitä 5 senttiä, siis tätä pelirahaa. Sitten täällä on just tää kauppa, jossa niinku myydään kuten kaikki juttuja. Sitten sä voit kirjoittaa kautta viiva warp. Osais muuten lukee osta ja osais myy. Sitten siinä näkyy niinku, kuten täällä on myy. Jos sä myyt Enderpyöräleen, saat siitä 10 pelirahaa. Mutta tää voit kuten täällä jossain, kuten täällä on varmaa. Taitaapa olla. Täältä sä voit kuten ostaa 80 niin kuin rahalla niin kuin timanttin. Siinä näkyy myy-osissa, että niin kuin paljonko sä saat siitä. Niin kuin, jos siinä on myy, niin tuossa näkyy paljonko sä saat. Jos siinä on osta, niin sitten siinä näkyy niin kuin, jos siinä on tälleen osta, niin tuossa näkyy paljonko se maksaa ostaa se. Sitten sä voit kirjoittaa kautta viiva warp. Niin sit sä pääset tällaiseen paikkaan. Sitten tässä on mikä on warp. Sitten voit siitä painaa, jos sä et tiedä. Mutta siis warp on sellainen, että täällä on muiden tekemiä kauppoja, joihin sä voit mennä. Sitten siellä voi ostaa kamaa. Sitten täällä on luo warpi, mutta se on 20 000 rahaa. Niin sä voit panna seuraava sivu. Sitten edellinen sivu, jos sä haluat palaa samalle sivulle. Mutta siis sitten täällä on muiden warppeja. Sellainen vaikka Kissasoturien museo plus kauppa. Niin sit tää tuo mut tänne. Sitten täällä on tän tyypin tekemiä juttuja. Sitten täällä on, täällä on tää tyypin tekemiä juttuja. Sitten täällä voi olla myöskin niinku just tällaisia samanlaisia myyntijuttuja. Sitten osat warpit on maksullisia. Niin sä voit myöskin kirjoittaa kautta viiva home, jolloin sä voit mennä homeen, jos sä oot tehnyt homen. Koska sä voit kuten niin kuin laittaa, kuten tässä on mun koti, niin sä voit kuten laittaa homeen sille, että sä teet menet niinku home. Sit sä niinku Sitten sä vois niinku täältä painaa klikkaa asettaaksesi koti. Sitten nää kodit on lukittuja. Mut siis sä voit klikkaa sit sä saat kodin. Sillä että sä voit mennä siihen. Sit jos sulla on alussa kultalapio, jolla sä voit tehdä silleen, että sä voit asentaa niin kuin, kuten tälleen, kun mulla niin kuin turvapaikan. Et mä oon kuten painanut tähän, mä oon painanut tohon. Sitten kun mä oon painanut tohon, sitten se niinku mä vaikka painan tohon, sitten se menee tosta, sitten se kiertää mun koko talon. Silleen nytten, jos joku ulkopuolinen, jolle ei ole mun lupaa tässä, niinku tuhota mun alueella, niin sit se ei voi tehdä täällä mitään. Se ei voi avaa mun chestejä tai avaa mun ovia tai tälleen. Niin nää siinä. Niin jos sä menetät sen sun kultalapion, sä voit vaan craftaa uuden ja se toimii samalla lailla. Tässä oli vähän niinku tää peli, niin jos
mä tiedä, 20 likeä, niin mä tiedän, sanokaa vaikka kommenteissa, että mitä te haluatte, että tässä niin tehdään. Ja 20 likeä, niin sitten tulee uusi Realmin Survival video. Joten se olisi sitten bye bye.